Joten homman nimihän on se, että tässä talossa on kuulunut kaikki tosi outoja ääniä. Tyyliin yksi ilta mä olin menossa nukkuun 5 aamulla, niin kuin yleensä mennään nukkumaan. Ja sitten mä vaan kuulin niin kuin joku, tiedäks, ensin kuului askelia. Ja sitten kuulosti siltä, kun niin kuin olisi tippunut sellainen vittuisen rautapannu vaan lattialle viereisessä huoneessa. Kävi huoneessa, siellä ei ole tippunut mitään. Täällä on auennut ovet, täällä on kuulunut puhetta. Mä kuulin näissä rappusissa yksi päivä askelia mun takana yöllä, kun mä vein puita ylös. Mä keitin eilen kahvia tuo keittiössä ja sitten mä olin laittanut purut, kävin ottaa vettä pannuun. Mä katsoin, että joku vilahti niin kuin mun niin kuin tossa näkökentässä jossain. Aloin katteleen niin kuin tonne eteiseen päin ja siitä puolesti siltä, että joku juoksee ihan täysiä noita rappusia ylös, niin mä juoksin ihan täysiä vaan jusuhuoneeseen takaisin. Enkä suostunut keittämään kahvia hetken. Joten me jätettiin kamera kuvaan tänne kellariin. Me saatiin videolle ääniä. Miettikää tätä. Aiemmin päivällä SDSDSDSD lolo. Hei! Tänään me selvitetään, onko kummitustalossa kummituksia. Joten nyt me mennään tänne kellariin. Kellohan on tarkenna vammanen p***a. Kello on kuitenkin 1 kohta yöllä. No, nyt on aaveet ulkona 12 jälkeen. Laitetaan valo pois. Täällä on työkaluja. Nyt me pistetään tää valo pois. Ja sitten me kysytään, että onks täällä ketään. Että nythän on siis... Niin, kello on mukavasti ja... Kato. Moi! Onks täällä joku? Baba boy. Haloo! Arsi, tää oli ihan p***ka juttu. Pitäisikö jättää toiseksi puoleksi tunniksi tänne kuvaa ja katsoa, onko sinne sitä? No niin, nyt me tehdään silleen, että me jätetään tää kamera tähän vielä puoleksi tunniksi. Sitten katsotaan, kuuluuko täällä mitään. Onko täällä aaveet? Jätetäänkö tähän valo? Se voisi olla aika hyvä. Jep. Kato, miltä se näyttäisi tällaista. Eikö olisi vähän parempi video? No jos sä haluat jättää sun puhelimen tähän puoleksi tunniksi. Jos te haluatte nähdä tämän kokonaisen aavevideon, niin mä laitoin sen YouTubeen piilotettuna ja deskriptionissa on linkki siihen. Eli kannattaa käydä kattoon nopee. No niin, nyt käydään tosiaan, tässä on tää video, nyt käydään läpi, katsotaan, täällä on niinku jotain ääniä kuulunut täällä näkyy, että selvitetään, oliko siellä aaveita. Tässä me siis pistettiin mikistä äänenvoimakkuus ihan täysille ja koneen äänet ihan täysille, että me kuultais kaikki mahdolliset pienetkin äänet. Ei tarvi huutaa siihen mikkiin, bro. Mikä se oli? Ovi. Mikä? Se on puhelin. Varmaan parikki. Jep. Mikä tää tuli? Oli? Aave. Mitä rapinaa tuolla kuuluu? Mitä vähän random ääniä. Mikä tää voi olla? Tiputettiinkö me mitään täällä? Ei mun mielestä, me vaan istuttiin. Mitä? Mitä tuo? Miks te... Ei me komputeltu ei, mitään. Kylmä päreet. Se vaan jatkuu. Anna se vaan pyöriä. Miks tässä oikeesti kuuluu jotain ääniä? Mun mielestä äsken kuului ihan tästä kameran vierestä jossain. Jep. Miks täällä kuuluu vaan tommoista kolinaa? Jep. Eiks me oltu sitä paitsi ulkona tästä kämpästä tässä vaiheessa? Tai me käveltiin ulos. 20 yli asti piha. Jep. Aika jännä. Tuo. Siis toi kuulosti siltä, että se on ihan vieressä. Mitä p***tua? Eiks toi kuulu ihan vierestä? Juu. Ihan niinku se löysi... korkealle nyt menee. Ihan kun se löysi tyyliin tuota puuta tossa vieressä. Kattokaa nyt noita idiootteja ihan oikeesti. Autistipojat. Siis tän koko vitsin piti olla, että kattokaa täällä on niinku aaveet. Tän piti olla tää vitsi. Niinku et... Ei aave voi olla sininen. Sinä olet nyt sininen. Haista ansi. Millaisia ääniä aaveet pitää? Hui! Ne vaan kävelee. Hui! Onks toi päällä? Oh.
Tää varmaan näyttää tosi pelottavalta. Tän piti olla se läppä, et me spotataan niinku nää, mut täällä oikeesti kuului koputusta. Mikä toi oli? Jep. Tää on muuten aika jännä. Niin on. Tää on oikeesti aika jännä. Meidän kattoo tää kokonaan. Jep, mit? Joo, en tiedä. Meillä on aaveita. Baba boy. Me jätetään kamera tänne ja siis me lähdetään kokonaan pois tästä kämpästä. Joo, me lähdetään. Venä. Tää tuotie ihan vähän. Hei! 25 minuuttia. Aika kova. Porno Jusu. Tehdään tähän videoon. Ja jos joku valittaa kommenteissa, mä oon vaan silleen.